Tässä kuljettaja ajelee kohti Vöyriä, niin taitaa olla meriselityksen paikka. Nimittäin viime video lopussa taisin tokasta, että seuraavat videot saadaan sitten ensi kesänä, mutta tässä kävi niin, että kun tuossa keskiviikkoaamuna katsoin aamuteita TVtä, niin Henrikka lupaili, että loppuviikko voisi olla lämmintä ja aurinkoista ilmaa. Ja kun se edellinen reissukin nyt jäi vähän lyhyeksi, niin päätinpä sitten lähteä pistäytymään tuolla Kemiön saaressa, kun en ole siellä koskaan käynyt. Hangossa on kyllä käynyt ja siinä Turun saaristotietä on kyllä ajanut sitten niin molemmin puolin, mutta en ole sinne Kemiön saarella käynyt. Nythän siihen tarjoutui oiva tilaisuus. No edelleen sen edellisen videon lopussa siinä mainitsin myös tästä uudesta mikrofonista. Ja sehän kyllä on tässä mukana ja päällä tai käytössä, mutta se nyt sitten pieniä teknisiä haasteita sen käytön kanssa sinne oli, että se kyllä lähtee päälle, kun sen laittaa käyntiin se mikrofoni, niin ensimmäisellä kerralla, kun sen kameran tarttaa, niin se mikrofoni on mukana, mutta sitten kun lopetat kuvaamisen, niin sitten se ei enää toista kertaa lähde päälle ilman, että sen käynnistää sieltä nopeasta sieltä. Ja nyt kun se on tuolla kypärän sisällä se mikrofoni, niin minä en sitä huomannut, että se ei lähdekään automaattisesti uudestaan enää päälle. Ja sen takia tässä nyt sitten taas kuunnellaan tuosta kameran mikrofonista suoraan suinoita. No, mä sen kyllä jossakin vaiheessa tuossa huomasin sitten, että se käy niin, mä sitten aina pysähyin ja painoin sen päälle sen mikrofoni erikseen ja ajattelin, että se käynnistyy, mutta se meni vähän säätämiseksi. Sitten siinä loppukamerastakin patterissa yhdessä välissä, kun tuossa alkumatkasta tuli kuvattua ehkä vähän turhankin innokkaasti. No, tässä nyt kuitenkin tullaan Vöyriin. No, Vöyrissä sitten löytyi helpotusta, kun unohtui nuo korvatulupat ja ottaa mukaan, niin kuin aina tietenkin jotakin vähän tahtoo jäädä. Mutta siitä Vöyrin kouraustahan sitten löytyi korvatulupat ja sattuu olemaan kahvikin lämmin, niin olisi ne sitten samalla kahvit. Niin, ja varasin sen majoituksen sieltä Forssaan veneessilta campingista, että matkan määränpää tulisi olemaan sitten siellä. Tässä ajallessa kattelin noita maisemia, että muistutti aika paljon sitä seutua, mitä siellä Niiralan ja Wärtsilän suunnalla oli se peltomaisema. Että ainut ero tietysti, että nuo metät, mitkä täällä on pellolla ja sen, niin ne ei ole Venäjällä. Että ne on kyllä sitten ihan Pohjanlahden rannikolla, että nyt ollaan melkein niin lännessä, mitä Suomessa pääsee.
löytyi tommonen usea silta tästä, niin piti käydä ottaa valokuva siitä. Ei nyt enää liian paljon ole jäljellä. Seuraavaksi onkin sitten vuorossa Kankaanpää. Sataisen rajoitusta ja tuuli puistaa niin perkeleesti. No. Meillähän on pysynyt tuolla. Kylläpä näitä maateita täällä. Löytyyhän niitä Satakunnastakin hiekkateitä, kun jakso kaivaa. 300 kilometriä tuli asfalttia. Helvetinmoisessa tuulessa tuo loppu. Tämähän oikaisee sinne Sastamalaan tämä tie, niin varmaan 20 kilometriä. Mutta ei tää kyllä ajassa oikaise varmaan yhtään. Tämä näyttää olevan aika huono kuntoista ja mutkasta. Ihan kauheasti täällä ei kestä kauheasti. Keli onneksi näyttäisi, että rupeaa paranee. Tuossa piti jo ensimmäistä kertaa moottoripyöräreissulla meikäläisen uralla, niin tai ainakin tältä moottoripyörällä piti vetää jo fliisitakki tuonne väliin, että panna kahavan lämmittimet päästä. Ne näköjään toimii. Mä en ole kertaakaan noitakaan kokeillut tässä pyörässä, että mitä tää nyt on ollut. Onko tää jo 4 vuotta? No, oli niin mitä oli. Tulipahan niillekin käyttöön, ei ollut hukkainvestointi. Tai no, enhän minä niitä ole investoinut, nehän oli tässä jo valmiin. Se näköjään täällä vähän parempi tämä tie. Tuossa alussa oli asuntoa, niin enempi käyttöön, niin se enempi kuluukin. Mulla on kyllä nyt vähän reilulaisesti painetta renkaissakin näille teille, mutta joskus sitä pysyttäisi tiellä. En mä rupea nyt löysäämään, kun ei tässä nuokko tämä 15 kilometriä. On kyllä tuolla se kompura, mitä se on ihan helppo homma sitten laittaa taas lisää painetta, mutta siinä on oma hommansa siinä. Enää oli vähän vähemmän paikkaa. Täällähän on kyllä satanut muutama päivä. Varmaan niin lauat tästä asti. Nythän on aika keskiviikossa taas menossa. Ja iltapäivä on jo pitkällä.
Täytyy sanoa, että Sastamalla pääsi pikkusen yllättämään. Tämä on kanssa yksi niitä paikkoja, missä mä en ole ennen vierailuja. Olin luullut, että tämä on kohtuullisen pieni paikkakunta, mutta tämähän olikin yllättävän meriä ja iso paikka. Odotuksien nähden siis. Punkalaitumella on saatu tankki täyteen ja viimeinen 50 kilometrin rypistys kohti Forssaa lähti käyntiin. Ja tästä pikkutietä pitkin
oikaisin taas sinne. Tehdään tuo valtatie mahdollisimman vähäksi. Osoittautui oikeaksi valinnaksi. Tää oli kyllä oikein mukava pätkä ajella tää pikkutie. Olen kyllä tainnut nähdä pätkiä tästä ennenkin jollakin toisella YouTube-videolla. Niin kyllä kannattaa tästä kautta ajaa, jos tuolla päin liikkuu. Forssa tori. Päätin tulla testaamaan jotain paikallista herkkua tänne Forssalasta. Kävin tuossa Tammela S-Marketista hakemassa vähän aamupalatarvikkeita ja tässä saavutaan sitten mennä sieltä kämppinkiin. Se oli ihan hyvä leirintäalue ja aika edullinenkin, että 55 € yöltä maksoi tuo järvenrantamökki. Ja hyvät hampurilaiset oli siinä ravintolassa ja niillä oli joku oma olut laakeri, mitä mä siinä maistoin hampurilaisen kanssa. Se saa kyllä mun suositukset, että oli kyllä oikein mukava paikka. Majoituksiakin on päästy. Juttu numero 36. Siistiä on vielä. Mutta kohtuullisen lähellä rantaa on kyllä tämä
mökki. Mutta sen se sanoi, että uimaan tästä ei ole asiaa, kun Kiviranta, tuolla on uimalaituri, mistä lähtee. No. Semmonen paikka. Täksi yöksi ja ensi yöksi. Mä käyn huomenna siellä Päiväseltäiselle Kemiönsaaressa ja tuun tähän samaan mökkiin sitten takaisin. Matka jatkuu sitten.